No mä olen nähnyt kaikkia lintuja ja sitten poron. No jäniksiä ja sitten poroja ja sitten me ollaan nähty myös ihan ikkunasta me ollaan nähty toi kotka. Mulla oli varmaan se, kun meidän pihalla oli jänis ja iskä teki siinä kaikkia mahdollisia töitä, se kantoi puita ja tälleen, niin se jänis ei lähtenyt mihinkään siitä. Se seisoi siinä, tai siis istui siinä tosi lähellä. Ja mekin mentiin mun kaverin kanssa pihalle ja naurettiin ja tälleen, niin se ei lähtenyt siitä mihinkään. Oho. Ja sitten kun me mentiin seuraavana päivänä katsomaan, niin sitten se oli lähtenyt. Ja sitten meillä on myös meidän pihalla on vissiin jäniksenpesiä.